Kovaa. Me ollaan koko päivä menty täällä Sunshine Cityssä. Sille ensin herättiin 7 siihen pakkin palohälytykseen. Ja sitten me nukuttiin yhteen asti. Me ollaan menty silleen 3 asti. Pari tuntia ainakin, 2-3 tuntia tässä. Nyt me pysäytään tähän muumiständille. Juomaan vähän muumipopattiita. Ja tää on ihana, kun tää lukee suomeksi noita kaikki hauska on hyvää vatsalla ja tällaisia niin kuin muumijuttuja, niin kuin I feel like home. Parasta muumeja. Tää oli taas sellanen hups, meni kaikki rahat. Ja sit mennään vielä takas. Hyvä tuoksu. Meni suoraan suuhun. No niin. Karmaissa bitchiä sitä rataa. Mä käytiin Pokemon Storessa. Mä ostin pelkkää violettia kakkaa täältä. Mä ostin Gengar, Ditto Gengarin. Tää on tuliainen. Vitun söpö. Sitten tää. Sweetest fucking thing. Niinku Gengar sormus. Joka siis menee tälle sormen ympärille. Kyntäl. Sitten nää violetit Pokemon bokserit, mut siellä on noit kaikki violetit bokserit, jotka on herranjumala. Ne on parasta. Sitten se on joku tämmönen. Ah, mä sain postikortin. Cute. Kawaii desne! Disney Store. Siellä oli tosi paljon, niinku mä olin jo aikaisemmin netistä lukenut, että japanilaiset tykkää siitä Toy Story 3 siitä pahiksesta, siitä punaisesta nallasta. Siellä oli ihan sikaan sitä. Mä ostin itselleni tän Alien avaimen perän. Täällä oli ihan sikaan näitä Toy Story alieneita, olen onnellinen. Sitten mä ostin pari tuliaista Cable Bitein ja Stitch Carpea. Sitten käytiin Studio Ghibli kaupassa. Sieltäkin mä ostin tuliaisia. Tässä on mä ostin, koska tässä on sieniä ja Totoro. Cute shit. Ja sitten sukkia. Sitten mä ostin Rousalle sukkia. Jos se saisi pidettyä nää niinku pareittain, parillisina. Ettei se hukkaa näitten pareittain näitä. Ettei mene eri pari sukiksi. Rimakkumastore. Tai tää oli Kidiland. Mut siinä oli, se oli niinku samassa toi rilakkuma. Nää teipit on söpöjä. Mä oon vähän mun tiellä koko ajan.
Mä ostin sieltä vaan pari juttua. Kissatarroja. Rilakkumapuikot. Tarkennan niihin. No hyvä. Kiitos. Sitten pari kynää ja leimasimia mun bujoon. Sitten käytiin vielä yhdessä Sanrio Gift Storessa. Small Gift, Big Smile. Sitten käytiin eilenkin Sanrio Storessa, missä mä ostin näitä kuromi-juttuja. Jättiin lisää kuromia. Koska Suomessa sitä ei myydä missään. Suomessa myydään tosi huonosti noita Sanrio-juttuja muutenkin. En tiedä, kun Hello Kittyn tyyli. Niin. Kuromikynä. Mä en tiedä, otetaan vissiin kuulakärkikynä. I would assume. Ja sitten kuden tämä varvastus sut. Ja tuossa sulla on kuori päässä. Mitä sit mitin? Mä niitä on. Hyvä. Vitu se oikeesti. Kun me mennään Yamanote-laatille kuitenkin, näytä sitä. Siis söpöin. Vitu kondukteeri rilakkuma. En rupea laulaa kondukteeri Sirpa Kallemi. Vitu cute music. Kondukteeri Sirpa Kallemi. Oliks täs muuta? Mennään. Otetaan lisää rahaa käteen ja mennään takaisin ostoksille. Joo, ja jos mä nyt päästään sinne Tokyo Häntsyyn. Joo. Sekin olisi ihan hyvä, kun se piti eilen käydä. Niin piti. Ja sit kun me käytiin siinä Muumimestassa, niin sit sai tällaisen, mikä oli siinä pillin ympärillä. Tää menee just sopivasti mun pikkorille. Siinä oli ohjeistuksia, että sitä pystyy vaikka huulipunan niin. Varteen laittaa tai sitten mitähän niin, muuta siinä oli. En saa tähän, mutta varmaan. Ei, mutta siinä oli paljon kaikkea, mihin sitä, että se oli tarkoitettukin, niin. Että se otetaan mukaan ja sitä voi sitten uudelleen käyttää. Nyt pystyy stähkäämään ja laittaa kaikki mikä vaan antaa, että tämä paksu näin pyöreä. Olemme jälleen liikenteessä. Hell yeah. Ja tää on tosi helppoa tässä, tulla tosta ikipukurosta tähän näin, mikä tää on otsuka. Joo, otsuka. Tää on just siinä otsukaa ja ikipukuran rajalla. Tuossa on toi meidän hotelli. Tuo. Mut tässä on niinku siis legit silleen 50 minuuttia. No silleen 5 minuuttia ilman liikennevaloja kävelee tuohon Sunshine City. Me voidaan vaan olla silleen, no mennään käymään vähän hotellilla istumassa hakee rahaa. Rahoota. Money! Kossikauppa. Sekin tässä ihan vieressä. Et niinku tää on niinku tosi kätevä. Hyvä paikka. Hyvin valittu, Reika. Kiitos. Olet oikein mastermind tässä. No, sillä I know what I'm about. Hei, mun pitää kuvaa noi kasvit vankilassa. Let me out! Let me in! Let me in! Nyt on vittu massut täynnä ja... Oh, mä en koskaan sydän täynnä. Sydän on täynnä. Mä en koskaan syönyt noin hyvää ruokaa. Siis siinä oli Hiroshimasta kalastettuja ostereita ja sitten shrimppi tai sellainen jättiläiskatkarapu ja sitten vähän pork cutlet. Ne oli niinku kaikki katsu. Jos oli niinku katsu ruoka paikka. Ja nyt me mennään Lushiin. Tänään on kylpypäivä ja käydään varmaan siinä, mikä se on. Big Cameras etsii adapteri mun läppärin laturille. Täällä on vähän pimeä hämärä, mutta meitä haittaa, me ollaan tällaisia nocturnal, tai siis me ollaan vieläkin letiäkisiä. Pomletiäkin. Joo, se on sellainen niin ilta 8, kaikki ilta... kaupat sulkeutumassa, me päästiin vasta vauhtiin. Joo. Me ollaan silleen yöelämämme. Pomnes. Vaan uppos! Sinne meni! Sinne hukku! No tästä tulee just tällä anime-veden värinä.